No käytännössä siis tota laitetta, tai siis siinä liikutaan aurinkokunnassa oikeastaan sillä tavalla, että siinä ollaan aina niin kuin spiraaliradalla, joka joko menee ulospäin tai sitten sisäänpäin. Eli jos halutaan aurinkosta poispäin, niin mennään spiraaliradalla, joka aukeaa ulospäin. Jos halutaan palata takaisin aurinkoa kohti, niin sitten mennään spiraaliradalle, joka menee sisäänpäin. Ja se, että kummalla spiraalilla me ollaan, niin me määrätään se sillä, että kumpaan asentoon, kumpaan vinouskulmaan tämä kulma käännetään suhteessa siihen aurinkotuuleen. Eli se temppu on niin kuin tavallaan se, että jos me halutaan ulospäin mennä, niin me käännetään se kurje vinoon sillä tavalla, että se vinon voimakomponentti lisää niin kuin sitä liike-energiaa siihen rataliikkeeseen auringon ympäri. Ja sen takia se rata loittonee auringosta. Ja sitten taas, jos me halutaan sisäänpäin, niin me laitetaan se kurje päinvastaiseen asentoon, jolloin se ikään kuin jarruttaa sitä aluksen rataliikettä, jolloin auringon painovoima vetää meidät sisäänpäin. Eli siinä pelataan tavallaan koko ajan sen auringon painovoiman kanssa, eikä pelkästään tämän sähkökurjen voiman kanssa. No sitten toinen asia on se, että jos meidän hyötykuorma on hirveän, tai on pieni suhteessa tuon sähkökurjeeseen, niin sitten voi käydä niin, että tuo sähkökurjeen voima ikään kuin ehdottomasti voittaa aina sen auringon gravitaation. Silloin siinä käy niin, että se lentää aina ulospäin, riippumatta siitä oikeastaan, mitä me tehdään. Mutta yleensä siis, jos tuo hyötykuorma on vaikka 1 tonni ja tuo on 1 newtoni, tuo työntövoima, niin silloin tätä tilannetta ei koskaan synny. Sinänsä jos se tilanne syntyy, niin se on tavallaan sitten vaan positiivinen ongelma, että meidän kurje on ikään kuin liian voimakas siihen missioon. Sitä voidaan sitten taas siinä lennossa ulos aurinkokunnasta niin käyttää hyödyksi. Eli siinä tapauksessa me jopa halutaankin sellainen tilanne, että me saadaan niin kuin se kiihtyvyys jopa suuremmaksi kuin auringon painovoima kenttä sillä etäisyydellä. Eli siis käytännössä siis sillä voidaan tosiaan niin mennä oikeastaan minkä tahansa objektin radalle aurinkokunnassa, joko planeetan tai asteroidin.